Sitten vähän pyyhettä. Sitten jos tuota enemmän pitää ajella, niin sitten löytyy kyllä ihan tällaistakin, että nyt oli sen verran vähän siistittävää, että ei tarvitse. Ja sitten multa löytyy tällaista Propikaren perusvoidetta. Mä apteekista sain tätä. Pyysin vähän tota semmosia näyteputeleja, niin tota mä en tätä hirveästi tarvitse. Tässä on ihan kiva koostumus. Mulla helposti alkaa tää punertaa tästä. Ihan sama, että käyttikö jotain paranajoon tarkoitettuja keeliä tai näin, niin tota on se verran herkkä iho, että niistä ei sinänsä ole apua. Ja sitten tuollaiset aloe vera pohjaiset niin usein tota aiheuttaa sellaista ihoreaktiota, että nekään ei ole sitten ihan hyväksi. Kuten näkyy, niin se alkaa siitä vähän punertamahan aina. Pitäisi jotenkin niin hellästi saada ajettua kaikki kaarevat, että vähän tänne reunallekin ei hirveästi tarvitse. Tästä saattaa vähän kuivua ja silleen tulla aremmaksi. Vähän poskihinkin. Nenänny ei hirveästi, siihen tulee mustapäitä muuten, niin hemmetisti jos siihen menee yhtään ihohuokoset tukkohan, mutta suun ympäriltä ja viiksistä nyt. Niihin nyt enimmäkseen sitten tota vähän tuollaista voidetta ja tälleen. Hain tuossa hammasharjan, se oli latauksessa mulla. Sitten mut löytyy tätä Elmexin hammastahnaa, se ei aiheuta aftoja tai muutakaan. Ehkä vähän kalliimpaa kuin mikä perus Pepsodentti, mutta eikä tule ihan silleen kiiltävä, kun ei ole mitään ksylitolia tässä, niin ei tule kiiltävä puhdas pinta ehkä hampaisiin sinänsä, mutta niin tota, tää on hyvin hellävarainen sulle, että ei tule mitään aftoja tai tälleen. Sitten tota pieni purskutus. Tosin luin justiin Iltalehdestä tai jostakin pari viikkoa sitten uutisen, että ei saisi purskuttaa sitä hammastahnaa pois, että sitä loppuisi kaikki vaikutus, mutta koska me ei muutenkaan käytä mitään perushammastahnaa, vaan tuommoista sensitive-elmeksiä, niin en usko, että on nyt niinkään väliä sitten, että eiköhän sieltä kaikki bakteerit ja tuommoiset lähde tuossa pesun aikana. Ja sitten tota, mä käytän yleensä jotakin tällaista hammasväliharjaa. Tämä on huono ollut. Tämä oli kalliimpi. Tämä on tällainen tota, muovinen. Tämä ei oikein ole hyvä. Sitten mulla on ollut Rainbowia. Se on nyt aika kulunut tällä hetkellä. Mutta se on parempi. Siinä ei taitu niin helposti se, että se on useamman kerran voi käyttää. Että vähän sitten kannattaa pestä sitä, ettei siihen jää mitään pöpöjä. Mutta tota, sillä saa hyvin hammasvälit putsattua. Ja jos ei ole putsannut pitkän aikaa hammasväliä, niin se saattaa tuntua aluksi, että tota, eihän tämä harja nyt mahdu edes tänne väliin, että tulikohan nostettu liian paksu, mutta harvoin on siitä kyse, vaan siihen vaan tulee semmoinen ekolla kerralla hyvin herkästi verta suusta. Alkaa tulemaan kyllä joka välistä, jos ei ole muutamaan viikkoon hammasväliä harjannut, niin tota, verta sitten suusta, että suosittelen, että niin tuota, sen pesun jälkeen niin tota, harjaatte sitten ne välit puhtaiksi ja aluksi sieltä tulee vähän verta, mutta sitä ei tarvitse pelätä, että muuten on jo hampaat näin puhdistettu, niin tota, ei ne siitä lähde tulehtumaan sitten sen kummemmin, että en mä tiedä onko sille mitään merkitystä, että kumman päin ne tekee, mutta mä usein pesen eka ja sitten harjaalen noi välit puhtaiksi ja voi olla, että ei täältä reunoilta edes tuu silleen niitä sivuja puhdistettua. Se on vähän vaikea, menee helposti tuota, se harja taittuu ja sen jälkeen ei enää saa käytettyä, mutta tästä edestä kun välillä niin tuota, putsailee, niin tuota, pysyy paljon mukavampana sitten suu ja hampaat. Ja tosiaan suihkus harvemmin käytän mitään sen kummempaa shampoota, mutta tällä yleensä pesen vartalon. Tämä on hyvin vesimäistä.
ei tota, ole mitenkään tahmaa tai silleen, että se lähtee kyllä sitten veteen mukana tosi nopsaa, saa pestyä ihon. Ja sitten niin tota, joskus saunaa ennen saatan käyttää Aqualla nällää, laittaa ennen saunaa ja pestä sitten sen jälkeen suihkus pois, niin tota, se ehtii saunassa silleen, siellä myös mukavasti imeytyä vähän. Siitä tulee vähän semmoinen rasvainen tahmanen olo hetkeksi, mutta kyllä se sitten sen suihkun jälkeen tasottuu aika nopeeta. Ja nyt mulla on ollut tällaista kookosöljyä, tää on ollut hieman vanhaa jo, niin mä oon käyttänyt sitä sitten vaan tota, ennen saunaa laittanut iholle, jos on ollut oikein kuiva iho, niin tota, toi silleen mukavasti kosteuttaa tai silleen pitää sen, ettei se vesi pääse haihtumaan sitten heti pois suihkun jälkeen iholta ja näin, niin tota, mutta tota harvemmin käytän, että sitten jos sitä käyttää liikaa, niin saattaa iho vähän reagoida siihen. Ja tosiaan toi on mulle ihan niin kuin syömiseen normaalisti, mutta kun tuosta oli jo päiväys mennyt, niin se käy sitten sen jälkeen oikein hyvin tota ihonhoitotuotteeksi vaikka. Tuossa nyt sattuu olemaan vielä kultakatriinan jämät, niin laitetaan ne tulemahan tuolta. Ja on muuten aika pölyinen tää pinta, tää on hyvä kun tää on musta, niin se kyllä imee kaiken. No oikeastaan näytti olevan vaan niin naarmunen, että ei siinä kyllä pölyä ollut. Mutta normaalisti tykkää juoda kyllä tätä Mövenpikkiä, tätä saa Lidlistä. Tää on hyvin semmonen mukavan makunen. Mä oon tottunut juomaan tätä sortijauhatus ja pahdettu kahvi. Tää on hyvää. Ja tosiaan mä en yleensä arkipäivisin käy suihkus ennen töitä, vaan sitten töiden jälkeen ja viikonloppunakin, jos mä menen saunaan tai näin, niin mä laitan sen vasta illalla, että mä en oo koskaan oikein tykännyt käydä saunas päivällä tai aamulla, että saunan aina iltaisin ja sitten suihku on arkisin aina töiden jälkeen, mutta viikonloppuna saatan jo siitä alkuillasta mennä joskus suihkuun, mutta harvemmin käyn ihan aamusta, että se tuntuu jotenkin tyhmältä, että liata itseensä sitten sen päivän aikana saman tien, jos alkaa treenailemaan siinä heti, niin se on jo niin kuin ihan turhaa sitten siinä kohtaa. Niin illalla käy suihkus ja näin, niin tota, ehtii olla siinä sitten hikoilematta koko yön ja illan, niin se on ihan jees. Ja nyt on kahvi tippumassa. Mä kuvasin jo tossa ennemmin tota YouTubeen sen video, johon mä söin chiliä, niin tota, sen tein jo tänään tossa. Ennemmin kuvasin, ennen kuin aloin kuvaan tätä videota. Ja sitten niin tota, chilit mä yleensä aina ekana aamuisin käyn kastelemassa ja kastelun lannoitettakin löytyy. Että välillä on puutarhan kesää ja välillä jotain Kekkilän kastelun lannoitetta. Sillä nyt on niin väliä mitä käyttää, kunhan niille nyt vähän saa muutenkin kuin pelkkää vettä. Ja tietenkin sitten jos vaihtaa ne mullat ja näin, niin niissähän on aina valmiiksi tota johonkin asti sitten riittää ne lannoitteet mullaskin, mutta kyllä ne sieltä sitten haihtuu pois, että kasvi käyttää ne hyödyksensä ja pelkällä vetellä ei silit oikein kasva. Ja tosiaan Sussullahan synnytys nyt käynnistettiin 2 päivää sitten ja tässä nyt saa sitten jännitellä, että koska tapahtuu ja mitä tapahtuu, mutta silloin myös synttärit tänään Sussulla itsellänsä, että olisi siistiä, jos meidän lapsi syntyisi samana päivänä, niin olisi sitten äidillä ja lapsella samana päivänä synttärit. Hain Sussulle suklaalevyn eilen jo valmiiksi, että vie se sitten sinne johonkin kohtaan. Varmaan tänään yritän päästä käymään siellä ja vaikka se lapsi ei syntyisikään tänään, sitä nyt ei tiedä vielä, että kuinka tässä hommat etenee. Ja sitten lapselle on valmiiksi kortti ja sitten Sussullekin on kortti valmiiksi. Tuohon alhaalle voi sitten kirjoittaa itse mitä haluaa ja siitä voi laittaa ruksit vaikka noihin neliöihin, että vaikka laittaisi kaikkiin sitten. Kahvin tippuessa tässä hetken jo luin tätä Meille tulee vauvalehti. Mä oon tätä jo lukenut joitakin päiviä. Täällä on aika hyvin tietoa kaiken moista, että eihän sitä lukemalla niitä asioita silleen opi vaan tekemällä, mutta täällä on hyvin, tässä on, onko tässä 80 sivua ylitte, niin tota, tää on kyllä tosi hyvä tämmöinen opas, johon on kaikkea pientä nippelitietoa sitten. Chilit kun on kasteltu, niin tein jo seuraavan lannoitteen valmiiksi tänne, että
tänne lusikallinen lannoitusjauhoa ja sitten vettä perähän. Ja mä oon sitten tässä sekoitellut. Jos ei pieneen määrään sekoitu kaikki se jauhe, niin sitten pitää aina lisätä vettä, mutta näin. Nyt on aika hyvin sekaantunut tänne ja sitten vaan ennen kuin kastelee, niin lisätä tää täyteen vettä, niin ei tule sitten mitään lannoiteyvereitä. No niin, täällä alkaa olen kahvi valmista ja yleensä annan sen tippua kokonaan ennen kuin kaaran, että ei ole sitten liian kitkerää tai mitään, että sehän tulee siihen alkukahvihin aina ekana ne kaikki voimakkaat maut ja loppujen kohdassa sitten laimenee. Sitä voi vähän tuo pannu sitten sekoitellakin kädellä, että heilauttaa vähän sitä pannua, että se kahvi tasaantuu ja tämän maidon mä oon jo ravistanut. Tää on tosiaan tätä Arlan tällaista yhden tila luomumaitoa ja nää suklaamurot, mitä täällä näkyy, niin ei oo sitten mun, että meillä oli serkku kyläs, niin se on varmaan niitä syönyt. Sitten mä tosiaan juon yleensä laktoositonta kotimaista maitoa, se on se halvin ja paras, punaista maitoa tietenkin, että rasvaa riittää, mutta mä oon nyt alkanut juomaan tätä, ehkä juonut jonkun puolisen vuotta tätä yhden tilan luomumaitoa, niin tästä ei kyllä mene pakki sekaisin tai mitään, että se on jännä juttu ja netistä löytyy enemmänkin tietoa tästä, että kun luomumaitoa vetää, niin vaikka muuten olisi laktoositon, niin se voi olla, että se ei reagoi mitenkään, vaikka sitten se normimaito reagoi. Ja syy tähän on useinkin sitten tämä, että tämä on homogenoimaton pastoroitu luomu täysmaito, että tässä ei ole sitten tehty mitään kummempia vippaskonsteja sitten. Ja tämä on tosiaan kurikasta tämä maito, että en tiedä saako tätä kuinka sitten tuolta pääkaupunkiseudulta tai näin, että onko niille sitten omat maitonsa siellä. Mä en siitä valion luomumaidosta niin piittaa, että siinä kun on päiväys tulos, niin se on jo viikon ennemmin aivan kökkäreistä ja silleen, että se ei ole kovin herkullisen olosta, että tää on tosi tasasta. Videokamerasta meinas akku loppua, kun en oo sitä ähtärireissun jälkeen sitten lataillut, niin laitoin sen nyt lataukseen tähän sängyn viereen ja kahvia tuossa nautin ja ajattelin esitellä, että tuli ostettua tosiaan vitosella yhteensä nämä kolme karppauskirjaa käytettynä kirpparilta, että täällä on karppausopas ja keittokirja, sitten on karppauskeittokirja ja sitten tää on leivontakirja, että näistä kyllä löytyy kaikenmoista sitten, että netissäkin on kyllä aika hyviä ohjeita, mutta näissäkin on sitten ihan kivoja, mä tykkään kyllä. Nämä on aika lailla manteliauhopohjaisia, niin kuin mä tykkään itse käyttää manteliauhoa leivonnassa. Niin näillä tulee kyllä ihan kivoja, tällainen mustikkavarelma muffinikin, niin ei siihen ihmeitä tarvitse, että tässä on tämä, että voi laittaa sitten jotain luontaista makeutusainetta tai tällaista, että ei tarvitse sokeria käyttää näihin. Ja sitten täällä on voita ja munaa ja aitoa vaniljaa ja juustoa ja leiviä ohjetta, psylliumia, manteliauhoja, vadelmia, mustikoita. Että ei tarvitse mitään sen kummempia yleensä näissä. Tulee tosi hyviä oikeasti karppaustyylisiä leivonnaisia sitten, että välillähän oli kaupassa niitä jotain karppileipiä, mutta niissä kyllä oli aika paljon sitä hiilaria silti, vaikka olikin sinänsä vähän hiilihydraattisia, mutta että jos sitä leipää haluaa syödä ja sitä kaupasta ostaa, niin ei ne mitään mantelipohjaisia kyllä ollut, että nyt ei tällä hetkellä kaupoissa olekaan oikein mitään kunnon karppileipiä. Ja nyt tosiaan kun on 12. päivä ja huomasin, että jääkaapissa oli avaamaton paketti noita Atrian porkkana nakkia, johon oli 9. päivä ollut viimeinen käyttöpäivä, niin siitä joku 3 päivää vasta, niin uskalsin niitä vielä syödä, ettei niissä ollut mitään, että nehän on kuorettomia semmoisia broilerista ja porkkanasta ja muista jauhoista sitten valmistettuja nakkia, että
Niissä ei varmaan ole mikään kovin suuri lihapitoisuus. Ne on gluteenittomia ja laktoosittomia ja tälleen. Harvemmin mitään nakkia ostan, mutta mä en oikein pidä nakkien mausta silleen, että lihaisat nakit on vähän silleen, että mieluummin mä ostan sitten makkaraa, että enkä nakkia, että en mä niitä sieltä paketista pääs suoraan muutenkaan syö, että yleensä ne pitää keittää tai näin ja sitten jotenkin perunasalaattia niiden kanssa ja siitäkin yleensä jätän ne perunat syömättä, että vähän saa sitä jotakin majoneesia niihin tai silleen makua, niin se riittää yleensä mulle ja tälleen. Mä niitä nyt söin sieltä 4 kappaletta, että noin 100 grammaa. Siitä nyt tulo 4 hiilaria, ei ole hirveästi. Ei ole ihan hirveästi sitten siinä. Ja sitten sekoittelin tuossa psylliumin äsköön lasilliseen sokeritonta juissiin väärynä mehua, että siitä saa sitten hyvät ravintoaineet ja muutenkin voi mennä maha sekaisin, kun on tullut tuota kahvia juotua tänään, niin ilman, että syö mitään, mutta nyt jo toisen kerran join kahvia tossa ja niitä porkkananakkia söin ihan sillä, että ei mene sitten maha ihan sekaisin, että kävin tossa puntarilla aamulla, niin huomasin, että oli aika lailla paino pudonnut, vaikka eilenkin kävin tuolla Prisman buffetissa syömässä siinä Pizza Buffa, vai mikä sen nimi on Seinäjoella, niin kuolin tuolla Seinäjoella päin sitten koeailemassa rintajoupilla Audia. Pitäisi viedä toi omakin sinne sitten näytille johonkin kohtaa, kun ne sen lupas sitten vaihdos ottaa. Ja tosiaan semmonen Audi A3 Sportback Businessi 1,8 litraanen neliveto sieltä on mulle tulos sitten, että on vähän enemmän tilaa ja siinä tuntui tehoja riittävän ihan vaikka tiputaankin nyt siitä Audi TT:n 3,2 litrasesta V6:sta, niin tiputaan niin sanotusti alaspäin, mutta kyllä sieltä potkua löytyy, kun on se TSFI-moottori siinä A3:skin sitten ja nelivedolla totta kai, että siihen kun on tottunut, niin ei kyllä enää vajaaverot kiinnosta siinä kohtaa ja jotakin semmoisia puutteita siinä tavallaan oli, mitkä mua häiritsee, mutta mä teen niistä erikseen sitten videoita, kun on saanut sen auton alle, ja mä saan kyllä ne ongelmat sieltä korjattua sitten. Täytyy vaan noita harrastajien foorumeita vähän lukea, että joku saa sitten mulle vähän ohjelmoida ja koodata semmoisia juttuja, mitä mä sinne haluan, että kun siihen ei ole kaikkia sitten, kun se on Suomi-auto, niin vähän karvalakkimalliahan ne välillä tahtoo olla, että TT:kin oli Saksan tuonti, niin siinä oli vähän enemmän niitä lisävarusteita sitten nappailtu mukaan. Ne on Suomessa niin kalliita ottaa uutena ja näin, niin sieltä sitten puuttuu jotakin multimedia-ominaisuuksia, mitkä mua kiinnostaa, mutta mä oon nyt sen verran tutkaillut, että kyllä ainakin tuolta Helsingistä päin löytyy osaavaa porukkaa, joka saa sen sitten semmoiseen kuntoon, mihin mä sen haluan. Ja tosiaan tää video alkaa olla nyt loppupuolellaansa, että tässä oli vähän näitä mun aamurutiineja, mitä tulee tehtyä, varsinkin nyt tänne viikonloppuisin, niin kun ei tarvinnut töihin mennä, itse asiassa mulla olisi ollut tänään työpäivä, mutta koska mä menen katsoa sitä sussua sinne sairaalalle tänäänkin, niin se ei muuten tiedä, että mä oon menossa sinne ihan pian. Niin nyt mulla jää nyt toi päivälenkki tekemättä, niin kun mä lähden sinne Seinäjoelle, niin ajattelin nyt kertoa sen vielä, että mä tosiaan tein tuossa aamusta 10-20 minuuttia niin noita punnerruksia ja venyttelin ja vähän joogaa ja tällaista. Tällainen pieni venyttelysessio siinä sitten ehtii kaikkia pientä tehdä, että aukeaa paikat ja sitten noita punnerruksia ehtii tehdä sitten pitkin päivään muutenkin, että niitä voi tehdä aika nopsaa ilman venyttelyäkin, niin pienet sarjat siinä niin iltapäivästä ja illalla ja tälleen, niin nyt niitä tein, en ehtinyt kuvata ja sussun kanssa tuossa vähän viestiteltiin, että mikä tilanne siellä on ja näin.
toivotin sille jo hyvää syntymäpäivää toki niin kuin somessa ja tälleen, mutta menin nyt sinne paikan päälle sitten yllärinä, että vaikkei siellä nyt tällä hetkellä juuri mitään tapahdukaan, niin ihan vaan henkiseksi tueksi ja synttereiden kunniaksi sitten siellä käymään ja muutenkin, kun se on nyt välillä joutunut olemaan sitten siellä synnytyksen takia lääkärissä ja näin, niin on sitten aina käynyt mahdollisuuksien mukaan moikkailemassa sitä siellä, että nyt on ollut aika kiireistä aikaa, kun on ollut muuttohommia ja näin, niin niistä nyt ei tulekaan mitään YouTube-videoita sen kummemmin sitten, että mutta tällaista. Kävin vetäis äsken ton psyllium-juoman ja tosiaan sehän on aika äklön olosta, jos se johonkin veteen sekoittaa, niin en kyllä itse joisi, että tommoseen keinomakeutettuun mehuun sen sekoittaa niin ja antaa sen olla 5 minuuttia siellä sen 1-2 T-lusikallista niin lasillisessa niin ja vähän sekoittaa, niin siitä ei tule ihan liian semmoista löllöstä, klönttistä, mutta sen vie pystyy juomaan oksentamatta, sitten saa ne päivän kuidut siinä. Mutta tää oli tällainen aamurutiinivideo. Mä alan tätä nyt eritoimaan ja laitan tämän tulemaan teille tupeen.